Elikkä tässä nyt on mun ensimmäinen video ikinä mun YouTube-kanavalle. Ja mä mietin, että mä voisin kertoa, että kuka mä oon, mitä mä teen, mistä päin mä oon. Ja joo. A few moments later. Elikkä joo, tosiaan, mä oon siis Tiia. Mä asun Kuopiossa, mä oon 2000 syntynyt. Ja mä oon työkyvyttömyyseläkkeellä, eikö se oo? On. Varmistin siis mun kaverilta, joka sanoo oman näkemyksensä minusta. Ja mä tykkään neuloa. Ja no, ainakaan omasta mielestä mulla ei niin kuin arjessa silleen mitään ihmeellistä ole. Et mä oon vaan kotona silloin, kun mä en oo kaveritten luona tai kaveritten kanssa ajelemassa ja tälleen. Et en tiedä minkä näköisiä videoita tulee, mutta seuraavassa klipissä mun kaveri, joka toimii nyt siis mun kuvaajana, ja siis kaveri auttaa mua ja neuvoo mulle tämän editointihomman, mutta siis kaveri sanoo tosiaan oman näkemyksensä minusta. Mä oon siis Jessica ja mä siis voin sanoa Tiiasta sen asian, että Tiia on tosi mukava tyyppi ja tilatkaa hänen kanava ja ei mulla muuta ollut. Ja mulla nyt tuli vielä yksi juttu mieleen, anteeksi Jessica. Ja se, että mulla kyllä siis juttua riittää. Ja se Kyllä näin on. Siis se, että minkä tautta mulla juttua riittää. Siis mulla on ADHD, mutta siis juttua riittää joka tapauksessa ihan jo sen sairauden vuoksi. On muista sairauksista, niin en halua tässä vaiheessa avautua. Katsotaan sitten myöhemmässä vaiheessa, jos haluan, niin avaudun, mutta katsojien painostuksista en rupea avautumaan. Ja kyllähän ne tulee niin kuin, videoiden muodossa, voiko sen näin sanoa, niin esille. Ja kiitos, että katsoitte tämän videon, ja me näemme seuraavassa videossa, joka todennäköisesti näillä näkymin on mun ja mun kaverin My Day, jos me nyt saadaan 2 My Dayta tehtyä, kun me tehdään huomenna siis tosiaan kaverin kanavalle My Day, niin mä mietin, että jos me vaan pystytään, niin tehdään siis tännekin. Mutta yritämme parhaamme. Kyllä näin on.